muistaa rakastaa mitä tekee. Että on jotenkin semmoinen intohimo siihen, koska jos sulle ei oo sitä, niin sä et voi tehdä oikein mitään. Intohimo on vienyt mua nopealla tahdilla siihen suuntaan, mihin mä haluan mennä mun elämässä. Tanssi on ollut se juttu, mitä kohti mä oon halunnut mennä. Siksi mä menen sinne. Me ihmiset tykätään paheksua muiden tekemisiä. Esimerkiksi jos joku haluaa lähteä kiertämään maailmaa ja jättää sen päivätyöt, niin heti ollaan kyselemässä, että miten sun rahat riittää, miten sä uskallat. Heti tulee vastustusta, mutta yleensä se kertoo vaan siitä, että ne ihmiset ei itse uskalla tai ne luulee, että ne ei voi. Kyllä mäkin on saanut paljon kyseenalaistamista ja kyllä mun juttu on epäilty, mutta mä en oo välittänyt siitä. Enkä aio jatkossakaan välittää, mä aion mennä tuohon suuntaan. Pitää olla tietyllä tapaa itsekäs ja sille vaatii myös paljon pokkaa, että uskaltaa tehdä jotain sellaista. Jos sä et ole vielä löytänyt asiaa, minkä tekeminen saa sut onnelliseksi tai antaa sulle paljon virtaa, niin teet paljon asioita. Käy ulkona, näe maailmaa, tapaa ihmisiä, syö hyvää ruokaa, kuuntele hyvää musiikkia. Sitten kun sä löydät semmosen jutun, mikä oikeasti tuottaa sulle iloa, niin sit vaan yksinkertaisesti tee sitä paljon. Just do your thing. Näistä asioista mä pyysin munkaan juttelemaan lisää tänne Seksikään Suklaan. Kiva kun pääsit tänne. Kiitos. Miten sä oot ite löytänyt sun jutun? Vähän niinku vahingolla jotenkin löysin sen mun jutun. Mä oon aina heittänyt vaan läppää. Ja sikin uskon, että niinku tästä tulee niinku duunia. Nyt mä osaan jotenkin vähän edes kirjoittaa sketsejä, niin on siistiä, koska en mä ennen osannut. Mun puhelin on täynnä niinku tarinoita. Mitä sä kirjoitat? Siis jotain sketsejä, mitä sulle tulee mieleen? Joo, mä kirjoitan niinku sketsejä ja välillä on tullut vähän niinku pakkomielikin, että mä saatan olla jossain bileissä. Mä oon sillä, vitsi, mulla on hyvä olla yhtäkkiä vaan, mä juoksen kännykkään. Mä haluan niinku viedä tää tosi pitkä kun mä pystyn. Tää on vaan kova duuni, tiiäks? Sä teet paljon hommia. Niin, teen, mut jotkut friendit kärsii siitä, pitää nähdä ja muuta. Mä sanon, bro, man, ei. Niin, omat jutut on niin eellä. Se vaatii duunia, jos haluaa olla hyvä jossain. Niin, se vaatii. Nähdään vaivaa. Koska joku muu tekee se, jos mä en tee, mä tiedän yksi toinen jäbä siellä vääntää hulluja sketsejä. Sun on pakko olla hyvä, sun on pakko tehdä. Nimenomaan. Ja nyt Hanadin kanssa ollaan mietitty osakeyhtiö. Oikeesti? Vau, vähän siistiä. Halutaan tehdä niinku siitä oikeesti niinku meidän näköistä ohjelmaa voida tuottaa jollekin muille. Vaikka olisi kaksi niinku sun näköistä tyttöä, että niinku tyttön läppä irtoaa kyllä, kun mä näen miten naiset, tiiäks? Aha, okei. Mä oon kans huomannut, että silloin kun tekee jotain juttua ja menee niinku jotain kohti, niin silloin se homma pyörii ja sit kaikki menee vaan paremmin, koska enemmän sitä kohti, mitä sä oot menossa. Pitää koko ajan mun mielestä tehdä ja fanit on tärkeä, fanit motivoi. Välillä ne soittaa, että joo, mitä ei. Sä oot sika hyvä. Kiitos bro. Ne motivoi oikeesti. Ja välillä tulee paskoja viestejä, että vittu, ammu ittees. Paska läppää. Sitten se on ihan sama, ota sinäkin tosta. Mä aina annan takas niin. Mä annan armoa, jos joku auko päät, mä oon takas ja niin ne pitää kestää se. Koska mä nauran ääneen, kun mä katson sun snappeja ja sulla on välillä niin hämäriä juttuja. Siellä kun sulla on niitä kysymyksiä, mihin sä vastaat. Mä en taju, miten sä edes luet niitä ääneen, niitä jotain. Oletko imaissut omaa? Jaa, siis mulla tulee välillä niin outo. Ihan sairaat. No varmaan jos on pieniä fanoja tai semmosia siis tosi nuoria. Siellä on niinku pieniä aikuisia miehiä, tiiäksä. Se yhden äijältä tuli viestiä, että mä en ikinä nähnyt musta voiko sä näyttää? Onko sä äijät tosissaan, tiiäks? Sitten ei täällä Lapissa oikein näe mitään, niin voiko sä lähettää? Monta viestiä sulle tulee sieltä? Mulla tulee päivässä oikeesti ihan... Parhaimmin mä oon vastannut 760 viestiä. Siis vastannut vielä niihin? Sä aina vastaat niihin? Mä aina vastaan ja ilman niitä, tiiäks ei mulla edes keikkoja. Niin se on hyvä vastata niille, koska ne on aina sillä, että kuka ei vasta ikinä. Sä oot aina, joka vastaa, niin tietää, jos mä sillä joo, huhut pyörii jo, sukla aina vastaa. Nyt ne junnut kaikki tietää, että mä aina vaan. Jos joku laittaa vaikka viestiä, että vittu neekeri, mä oon sillä, kiitos. Sillä, että mä aina vastaan. Niin, toi on hyvä asenne mun mielestä. Tai sä joudut näkemään siihen tosi paljon aikaa kuitenkin. Joutuu nyt. Mut siis toi on se, mikä oikeesti merkitsee ihmisille. Niin, mä menen vessaan, sä oot vessassa 2 tuntia puolet, ja sä et tunne sun jalkoja. Lähet pois sieltä.
tuut kepeillä pois sieltä, mut siis se on sitä rakkautta. Mä haluan näyttää niille oikeesti, kyllä mä niinku välitän niistä ja ihan sama mitä tekeekin oikeesti, muistaa rakastaa mitä tekee. Että on jotenkin semmonen intohimo siihen, koska jos sulle ei oo sitä, niin sä et voi tehdä oikein mitään. Jos joku kyllästi joskus räppii tube-video muuhun, mene takas päivän duuniin, mä lupaan. Joo, no mä oon ajatellut ihan samaa. Sitten kun tää ei enää niinku onnistu tai fiilisty, niin sit takas. Sinne voi aina palata. Mene työmaalle vähäksi aikaa tai jokin, tiedätkö, Siva Kassamäellä lupaa, kun kysyt 27 ihmisen, haluatko sä kuittiin? Niin. Tää on kiva. Mä nautin tästä. Tää on niinku, this is my thing. I love this shit. No mitä sä sanoisit sellaiselle ihmiselle, joka ei niinku tiedä, että mikä sen juttu on, tai miten sun mielestä oma intohimo voisi löytyä, jos ei ole vielä? Jos sä et tiedä vieläkään mitä sä haluat tehdä, on se, että sä vaan meet fiiliksen mukaan. Se idea, joka tuntuu oikeesti tosi tyhmältä ja vaikealta, että sillä vitsi mä aina haluan näyttelijä. Sä et vaan unelmoit ja okei, joku aamu mä herään, joku soittaa mun ja sanoo, hei, sä oot niin kaunis, tuu näyttele tähän leffaan. Ei se mene niin. Se vaati kans kova työ. Et sun pitää oikeesti tehdä. Sä et voi vaan unelmoida sillä ihan sama, musta tulee joskus jotain. Mut tee! Joo, tee. Joo, just do it. Like just do your thing. Onko sun mielestä paljon semmoista porukkaa, jotka ei ole niinku valmiit näkee vaivaa sen eteen? On, ja sit on tosi, mua ärsyttää tosi paljon, että niinku tulee ja sikasiisti, voiko mä tulla teidän videolle? Mä oon sillä, se on eri juttu, jos mä haluan sut meidän videolle, mutta se vaati oikeesti kova duuni. Mä haluan, että sä kärsit yhtä paljon, minäkin olen kärsinyt joskus öisin, oot vaan siinä koneella, mietit ideoita ja uskot sen juttu ja kaikki on sillä, että alku oli aina vaikea, kaikki on sillä, ja pasko hei! Nyt kaikki on kääntynyt niinku toisinpäin ja voittanut jengin puolelle, niin kyllä se kova duuni on vaatinut ja ei saa vaan ajatella, että asiat on niin helppoa, koska ei se meilläkään ollut helppoa. Ei se tuu itsestään. Ei tuu. Siinä niinku monta mikään ei tuu itsestään. Ei tuu. Joutuu tehdä duuni. Ei tekee, ollut sikaan duuni. Mä muistan ekoin kertaa. Kun katsoin niitä vanhoja videoita, niin ai saat! Löytyykö niitä jostain? Joo, kyllä niitä löytyy. Tubessa on jotain. Niitä on hauska katsoa jälkeen. Ja jengi huomaa se edistys siinä, että ei meikä oltu aina hyviä. Eikä me olla edelleenkään hyviä, vaan me koitetaan olla hyviä. Niin, että menestys vaatii oikeesti paljon tuntia. Pysyt aina hereillä. Pitää jotenkin itse hinnoitella itseäsi, koska alkuvaiheessa mä olin ihan niinku hukas. Et mä vaan vedettiin välillä, että tuu tohon ja vedetään 50. Joo. Osaa niinku pyytää omasta duunista, jos joku sanoo, että tuu kuvaa jotain. Et niinku osaa sanoa, mua ärsyttää se, että Suomessa vedetään niin paljon ihmisiä. No sillä sä oot joku tubettaja vaan. Tai yhtä lailla niinku meitä pyydetään kaikkialle ilmaiseksi. Et voitteko te tulla ilmaiseksi esiintyä? Voitteko te tehdä sitä ja tätä ilmaiseksi? No te saatte näkyvyyttä siitä. Joo, saat näkyvyyttä, mutta sit niinku, ei näkyvyydellä voi maksaa vuokraa tai mitään. Dancehallissa jengiä pyydetään esimerkiksi ihan tuomaroimaankin ilmaiseksi. Isoja duuneja silleen, että no voisitko ilmaiseksi, että ei meillä on näin pieni budjetti. Kyllä niillä on, aina jollain on jotain, mutta joku nautii siitä sun palkasta, jos olisi mennyt saada. Ja se on tosi raaka sanoa, koska joskus ollaan sellaisissa projekteissa mukaan, niin joku toinen on sillä, että mä en sillä, hei, miten ne sais sut tänne näin? Ja mä nyt Vilmatteeksi ainakaan tunnista. Tää äijä sai tonni. Mä istun ilmatteeksi täällä. Nyt siis on ärsyttävää. Niinpä. Mut pitää olla jotenkin vaan, ei ilkeä, mutta sano, että this is my, tää on mun säännöt ja mennään mun säännöt. Että mä en menisi tuomaroimaan ilmatteeksi. En mäkään. Älkää menkö kukaan. Mitä se sun mielestä tarkoittaa, että on menestynyt? Se tarkoittaa mun mielestä se, että on onnistunut siinä, miten sä oot toteuttanut jonkun vaikka sketsin tai jotain. Se on menestystä jotenkin, että mä pystyn tekemään sen jotenkin rahaksi, edes vähän. Toivon jatkossa, että pystyn joku päivä oikeesti saamaan joku meidän omanlainen TV-ohjelma tai toteuttaa. Silloin mä oon super happy. Ja oma TV-ohjelma? Oma TV-ohjelma. Netflixiin ja se on niinku silloin, että mä oon lyönyt mun mielestä läpi ja mä oon toteuttanut melkein kaiken mitä mä haluan ja vielä yhden EP-levy. Silloin mä oon saavuttanut mun unelman. Niin kauan mulla on intohimo, kun mä toteutan nää kaikki mun jutut. Sen jälkeen mä en tiedä mitä mä teen. Mä oon varmaan hukas sen jälkeen. Sit sä oot niinku cheekin tilanteessa. Sä et pysty enää mennä ylemmäksi. Ei, kyllä mä
Mun äiti on aika raaka. Kyllä mä uskon, että mä aina haluan saavuttaa jotain tiettyä juttuja. Varmaan jotain muuta, mutta... Tää oli ihan hauska, tää oli aika deep kysymys, mutta hän teki ihan hyvää väliä itse miettiä sillä. Niinpä. Nää on mun unelmat ja one day. Niinpä. Tässä voi olla 10-20 vuotta, we don't know, but katsotaan. Tää vaati kova duuni. Kiitos. Kiitos. Tää oli mahtavaa. Oli hauskaa. Jos tykkäsit, tilaa mun kanava ja kommentoi tohon alle. Ensi kertaan. Moikka!